siellä on täyttää sieltä toi kaksikko, että taas katsoin nyt, Leiviskä tulee ja 90 Piira kärkeen Leiviskä kaksoseksi kolmanneksi. Piira, Leiviskä, Leppä. Tanila ajaa ihan suoraan tuonne penkoille ennen tullansa. Mäki laskettu, kolmas paikalla 2-2. Olisi 8-9-2. Kilpailija numero 303, mustavalkoinen lippu. Mustavalkoisen lipun syynä päälle ajo. Eli 303, mustavalkoinen lippu ja lipun syynä päälle ajo. Näin ollaan aloittamassa toista ratakierrosta. Ja yksi on ylitse muiden, Kari Piira on karussa tässä vaiheessa. Kakkoseksi nostaa se, vähän kolmasena nostaa siinä Leiviskä. Näin on käymässä. Joka tapauksessa Piiralle ei enää. Piira valti ei pysty vastaamaan tässä vaiheessa. Kukaan viimeisen jatkopaikassa roikkuu kiinni kunnari. Ja ensimmäisen putoajan paikalla on Vainionpään Kimpo. Jaha, ja sitten siellä, onko tää suoja vai mahtaako tää olla ihan oikea vika? Katsotaan nyt vähän tarkemmin sitten. Eli Tuomo Hirvelä siinä sitten ilmeisesti varmistelee jotain. Vai et käykin vaan sanaa ilmeisesti. Piira jatkaa kakkosvälieriin, samoin kakkosvälieriin Seppä, numerolla 35 Leiviskä ja numerolla 301 Lippa Nappa, Timo Kunnari. Viimeinen lähtö, ykkösväli.